Mulle tuli semmonen fiilis, että mä haluan kuvata old school Veronikaa. Mä kuvaan tällä mun valtavalla järkkärillä. Enkä mä nyt sano, että new style Veronika on mitenkään huonompi, mutta tuli jotenkin semmonen fiilis. Mennään jonnekin tänne metsään. Jos metsään haluat mennä nyt, niin takolla yllätyt. Mä kuvasin tossa yksi päivä My Day-videon. Mut tiedättekö, mulla aina vaan katoaa niistä semmonen punainen lanka. Mä liikun tosi paljon edestakas. Ja mä liikun aina. On se sitten spora, metro, juna, bussi, ihan mikä tahansa. Välillä autollakin. Ja töihin mä menen aina aamulla taksilla. Mut mikä näitä kaikkea yhdistää, niin on ehkä se liikenne. No tottakai. Ja se, että mä pelkään autoja. Mä aina kävelen täällä liikenteessä niin, että mä en yhtään katso muita ihmisiä. Ja miksi mä sitten pelkään niitä autoja? Tiettikö, kun mulla ei ole vielä ajokorttia, niin mä en pysty niinku tietämään tai tiedostamaan sitä, että miten sitä autoa hallitaan. Ja vaikka mä luottaisin siihen ajajaan 100%, niin välillä on vaan semmoisia asioita, mihin ei pysty itse vaikuttaa. Esimerkiksi ympärillä ne kaikki muut autoilijat. Muistatteko, kun vanhemmat aina sanoi, että aina kun ylität tien, kato oikealle ja vasemmalle. Toi on oikeasti sääntö, mikä pitäisi muistaa koko lopun elämän. Vaikka se on niin semmonen, no lapselle aina sanotaan niin. Ja kato vaan oikealle vasemmalle 100 kertaa eri suuntiin ja sitten oot turvassa, voit mennä tien yli. Mut oikeasti kuinka moni meistä aikuisista noudattaa sitä? Ei varmaan kauhean moni. Kuka oikeasti keskittyy? Mä rupean ajamaan ajokorttia parin päivän päästä. Se jännittää mua ihan älyttömästi. Tiettäkö, koska musta se on niinku semmonen niinku robootti. Se on jollain tavalla semmoista uutta teknologiaa, mikä on samalla tosi vanhaa, mikä kehittyy koko ajan. Nyt toi kuulosti jotain niin kuin tosi fiksulta, mitä mä yritin selittää, mutta niin mä sen ajattelen. Käykö teillä ikinä niin, että kävelette kotiin ja te ette muista siitä matkasta yhtään mitään? Mä en nyt tarkoita sitä, että olisi nautittu jotain ilomehua, että ei sen takia muistuttaisi matkasta mitään, vaan se, että sä et ole keskittynyt siihen matkaan millään tavalla. Mulle on käynyt niin satoja kertoja ja se on oikeasti tosi huolestuttavaa. Mä en ole keskittynyt mihinkään, mitä tapahtuu siellä ympärillä. Mä kävin OP:n pisteellä Jumbossa tossa yksi päivä, silloin kun mä kuvasin just sitä maideita. Mä koitin semmoista VR-maailmaa, missä kuvailtiin lasten ja aikuisten silmin kolaritilanne. Eikä niin, että verta roiskuu, vaan se, että mitä ne ihmiset aattelee sillä aikaa, kun ne on siellä liikenteessä. Lapset ajattelee vaan semmosia leikkijuttuja ja aikuiset ajattelee duunia. Niin kuin mäkin ajattelen aina vaan duunia, läppäriä, kameraa, mitä mä puhun huomenna radiossa, minkälaisen videon mä kuvaisin huomenna. Se VR-maailma oli ihan supersiisti. Siellä lapsen maailmassa tiettäkö lillu kaikkea, semmosia yksisarvisia ja kaikkea. No semmosia maailmaa, tai siis se voisi olla semmonen maailma, missä mäkin lilluisin vieläkin. Ja mun mielestä VR se, niin kun mä halusin pelata jotain VR-pelejä joskus, koska siis ne on varmaan ihan supersiistejä, koska mä olin tossa jo eläydyin siihen maailmaan ja silleen, vau! Wow. Mut se syy. Miksi mä puhun tästä ja miksi mua kiinnostaa tää asia on se, että mä en pystyisi ikinä antaa anteeksi sitä, jos jollekin mun läheiselle tai ihan kelle tahansa tapahtuisi liikenneonnettomuus. Koska se on asia, mihin me pystytään oikeasti vaikuttaa. Joka ikinen meistä.